Golf asettaa haasteita aikuispelaajan näkemiselle. Pitää pystyä arvioimaan etäisyyksiä, nähdä oman ja pelikaverin pallon lentorata, erottaa kentän kallistukset ja pystyä sujuvasti täyttämään tuloskortti. Lisäksi on tärkeää suojata silmät auringon haitalliselta siniseltä valolta. Aikuisnäköisille on nyt tarjolla ratkaisu. Piiloset Pro Golf. Pro Golf-laseissa on laaja kaukonäkemisen alue. Näet tarkasti kauas ja pystyt hyvin seuraamaan pallon lentorataa. Pallon helppo näkeminen auttaa säilyttämään oikean peliasennon, mikä lisää kaiken tasoisten pelaajien onnistumisen mahdollisuuksia. Golffaaja viettää paljon aikaa ulkona ja altistuu auringon haitalliselle siniselle säteilylle. Pro Golf-lasit valmistetaan ainutlaatuisesta Blue Stop-linssimateriaalista, joka suodattaa täydellisesti haitallisimman sinisen valon sekä UV-säteilyn. Pro Golf-linssi myös pienentää riskeäsi sairastua harmaakaihiin ja silmän pohjan ikärappeumaan. Ruskea Pro Golf-väri parantaa kontrastia kaikissa valaistusolosuhteissa. Havaitset helposti putin tähtäyslinjaan vaikuttavat maaston kallistukset ja jopa ruohon kasvusuunnan. Tuloskortin täyttäminen ja älypuhelimen golf-sovelluksen käyttäminen ei vaadi lukulaseja tai lasien ottamista pois kasvoilta, sillä Pro Golf-linssin lukualue on mukavan laaja. Saat kotimaiset piiloset Pro Golf-linssit piiloset jälleenmyyjiltä kautta maan.